Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Jos nyt seuraa tätä vaikka näitä Ilta-Sanomia tai koko tätä valtamediaa, niin ne on ihan selvästi kimpassa tämän vihervasemmiston kanssa, koska siis he hakevat vaan sellaisia aiheita, jotka nimenomaan riittyy perussuomalaisten vaaliohjelmaan, että he saisivat jotenkin nolattua tai perussuomalaiset jotenkin hankalaan asemaan tai pakotettua muuttamaan hallitusohjelmaa koko hallituksen. On aivan selvää, että eihän hallitus voi koko ajan median perusteella muuttaa hallitusohjelmaa. Eihän sitä hallitusohjelmasta sitten jää enää kohta jäljelle mitään, vaan media määrää sen hallitusohjelman. Ja kun media ei kanna myöskään mitään vastuuta Suomen taloudesta eikä näistä hallitusasioista. Ei media pitäisi olla tässä mikään osapuoli. Se tekee itsestään osapuolen, koska se toimii tämän vihervasemmiston äänitorvena. Ja aika torviahan se toiminta sitten kyllä on. Ja tosiaan jokainen hallitus Suomessa on toutunut tekemään kiusallisia ratkaisuja. Se on ilman muuta selvä. Ja aina kun meillä on ollut sellainen hallitus, jossa ei ollut sosiaalidemokraatit ja vasemmisto ja nämä vihreät, vanhastaan hän ennen kuin vihreitäkään oli, se oli vasemmisto tai kommunistit ja SDP, niin aina on ollut kauhea haloo, että se hallituksen tavallaan niin kuin ohjelmaan on yritetty puuttua ja nähdä siinä kaikkia mahdollista pahaa. Mutta sen aikaisemmin teki vasemmistolehdet. Nyt sen tekee meidän valtamedia, joka on kimpassa tämän vihervasemmiston kanssa. Ja jonkun verran siellä on keskustakin takana tämä Saarikon joukko. Mutta se on nyt selvää, että sen hallituksen täytyy toteuttaa ainakin jossain määrin sitä hallitusohjelmaa. Ja hallitusohjelman laatiessa on kuultu valtava määrä asiantuntijoita. Ja ei sitä nyt voi kerta kaikkiaan ruveta saivartelemaan näiden asioiden kanssa. Totuus on se, että jokainen hallitus tämmöisessä taloudellisessa tilanteessa erityisesti joutuu tekemään kiusallisiakin päätöksiä. Se on selvää, että jotkut ärsyyntyy, jotkut saavat niin sanotusti lisää menoja tai ainakaan tuloja ei tule lisää, ei tule. Mutta nämä veronalennuksetkin ovat huomattavat ja polttoaineiden verovähennys on, tai polttoaineveron vähennys on huomattava ja niin edespäin. Eli se, että nyt siis kokonaan tämä Ilta-Sanomat esimerkiksi rummuttaa, että hallitus ei aio muuttaa, työmatkat kallistuu, kaikki pitää olla suhteellista. Se on semmoinen kokonaisuus, jostakin on otettava pois, jotta saadaan säästöjä aikaiseksi. Ja se on vaan yksinkertaisesti pakko hyväksyä. Mutta tämä media, sitä ei kiinnosta loppujen lopuksi nämä yksittäiset menot, lisääntyykö joku meno tai ei. Se käy tämmöistä poliittista kamppailua, kun sitä ottaa niin päähän, kun epäonnistui täysin tämä rasismikampanja, niin nyt sitten lähdetään toisenlaiseen kampanjaan. Mutta hyvin näyttäisi todennäköiseltä, että sekin kampanja epäonnistuu. Sitten kohta alkaa nämä ammattiyhdistyksen lakkohommat, jotka on ihan järjettömiä, koska eihän mitään järkeä, että ammattiyhdistys puuttuu suoraan politiikkaan. Ja kun kysymys on vielä sellaista, että monet työntekijät on sitä samaa mieltä, ja ammattiyhdistyksessäkin jotkut ovat kaikessa hiljaisuudessa sitä mieltä, että kyllähän sellainen tilanne, jossa ihminen työllistyy, on aina parempi kuin että ihminen jää yhteiskunnan tukien varaan. Mutta sitten on aina myöskin ihmisiä, jotka tarvitsee yhteiskunnan tukia, mutta sitä enemmän siihen on varaa, mitä enemmän niitä on, jotka jollakin tavalla pystyisi menemään työelämään, että he myöskin menevät. Kiitos teille ja jos haluatte minun kanssa miettiä näitäkin, niin hyvin yksinkertaista. Tilaatte vaan kanavan ja ei maksa edes mitään ja peukutetaan vielä yhdessä. Kiitos teille oikein paljon. Hei hei!